Mä voin kyllä sanoa, että Finnlines on ollut mielettömän hyvä työnantaja. Täällä on mielettömät hyvät työkaverit. Paras mikä minulle täällä on, on 3 viikkoa töitä ja 3 viikkoa vapaata. Et olen ollut maissakin töissä, missä on vaan parit vapapäivät vuotessa ja parit viikkoa ja se on siinä. Et täällä pystyy kunnolla lomailemaan välillä ja tosi kiva henkilökunta. Ja paras on se, että täällä on kaiken eri-ikäisiä henkilökunnan jäseniä. Että täällä on aika hektistä se elämä, mutta sitten sulla on se oma vapaa-aikakin täällä. Että sä voit tehdä vaikka rauhassa lukea omassa hytissä kirja, mennä kuntosalille ja vaan nauttia ulkokannelle katsoa merta vaikka. Kyllä mä suosittelen työpaikkana Finnlinesin.